Ponsse kyvytesiin divisiona karsinta, Toto 4 pelin ensimmäinen osa kilpa. Lähtöauto liikkeellä, käsiohjelman mukainen, lämminveristen 2100 metrin ryhmäajo, vähintään 1000 ja enintään 5000 euroa tienanneet. Lähtölinjaan matkaa 100 metriä. Lähtö on hyväksytty ja ketterästi kiihdyttää numero 4 Erna Skinga ottaa johtopaikan haltuunsa. Numero 1 Castafiore varjostaa ulkoa eteenpäin numero 8 Winners Credit, välissä 5 Vintage Gentleman ja kolme tartaa ajaa kaarteeseen myöskin 7 Rebel Maurits. Kolmalla peruttelee hännille numero 12 Malekon Laukan ottaa kurvissa 5 6 PTS Revit, samoin 5 Vintage Gentleman ja johtavan takaa 1 Castafiore. Laukat numeroille 1, 5 ja 6 kurvissa, kun numero 4 Erna Skinga johdolla jatketaan takasuoraan. Sen perään menee numero 8 Vinus Credit, avaus puolikas 12.5. Hylätään numerot 1 Castafiore, Jorma Kontio, pitkä laukka. Hylätään 6 Pitis Revit, Santtu Raitala, pitkä laukka. Toista rataa kiertyi vetämään numero 7 Rebel Maurits, tämän perään numero 2 Kips Patrick, toista rataa kolmantena numero 3 Bad Match, se on Totonen avauksen pelisuosikki, toista rataa neljäntenä 9 Piece of Rock, viidentenä 10 Quite a Boy, kuudentena 11 Gilda Eili ja 12 Malekon kolmanteen sisälle. Hylätään 5 Vintage Gentleman, Teemu Keskitalon syynä liiat laukat. Ponsse kyvytesiin divisiona karsinta kohti kierroksen väliaikapistettä ja väliaika on 16.0. Keulapaikalla Ari Moilasen ohjastama 4 Erna Skinga ja numero 7 Rebel Maurits vetää toista rataa. Johtavaa seuraa 8 Vinus Credit, toinen ulkona 2 Kips Patrick, perässään 3 Bad Match, tämän sisäpuolella 12 Malekon. Neljännestä ulkoa kärkkyy kolmannelle 9 Piece of Rock, toista rataa hännillä 10 Quite a Boy ja kolmannelle sen takaa numero 11 Gilda Eilä. Tallikaarteesta viimeiselle takasuoralle ja kärjessä 4 Erna Skinga, 7 Rebel Maurits tulee tuntumassa, mutta ei enää täysin rinnalla, kolmannelle 2 Kips Patrick, sen perään 3 Bad Match, toiselle nousee ja pussissa jatkaa 12 Malekon, peruttaa kohti takajoukkoja, kun 15.0 oli kolmannen 500 väliaikaa. Ja kärkipari nyt 4 Erna Skinga, 2 Kips Patrick, kolmanneksi kohoaa numero 3 Bad Match, neljänneksi 9 Piece of Rock, joulukoa tulee hyvin, 11 Gilda Eile sisällä taipuu. 8 Vinus Credit, sen takana kiinni 10 Quite a Boy. Loppukaarteesta maali suoralle ja painetta pistää numero 4 Erna Skinga, numero 2 Kips Patrick ja Hannu Torvinen. Kolmatta 3 Bad Match, 4.9 Piece of Rock, johtava antautuu. Kärkeen vyöryy numero 2 Kips Patrick ja 100 metriä matkaa maaliin lähdössä 2. Toinen Torvinen Jukka numero 10 Quite a Boy pujottelee vauhdikkaasti kakkostaistoon ja onkin toinen, mutta voittajana Hannu Torvinen ja Kips Patrick. Viimeiset 500 metriä, 13.5. Toisen lähdön voittajaksi vahvistetaan numero 2 Kips Patrick. Kips Patrick saa tallikaarteessa ylleensä Ponssen lahjoittaman loimen. 5-vuotiaan ruunan on kasvattanut Teemo Patrikainen.
Omistajat ovat Suvi Anttila, Teemu Patrikainen Mäntsälästä, Isto Kuisma valmentaja, ohjessa Hannu Torvinen. Ja voittoaika, uusi ennätystulos 15-1. Paljon onnea. Ja tulojärjestys toisessa lähdössä on 2 Gibbs Patrick, 10 Quiet Boy, 3 Bad Match. Ja seremonia paikalla voittaja onnittelemassa Juha Widgren ja Vermon puolesta hallituksen varapuheenjohtaja Jyrki Ojanen. Ne näyttivät ravien toisessa lähdössä lauantain ensimmäisessä kärrykoitoksessa. Nuo mainiot Jämsän jätkät, Torvisen veljekset muille kaapin paikan. Ja siten mentiin, että iso broidi Hannu tuli maaliin ensimmäisenä Gibbs Patrickin kanssa ja pikkuveli Jukka Quiet Boylla hyvä kakkonen. Hannu Torvinen on noussut raketin lailla maamme ohjastajien eturiviin ja tuo huima nousu käynnistyi kaudella 2013, jolloin Torvinen nakutteli peräti 159 ykkössijaa ja nyt jo tämän vuoden 148. voitto. Sen tuo kunkkarilauantain toisessa lähdössä edessäne esittäytyvä numero 2 Gibbs Patrick. Hannu Torvinen voitti eilen jo lounasraveissa ja silloin lupasin, että ei jää viikonlopun viimeiseksi voitoksi, eikä tarvinnut kauaa odottaa. Heti ensimmäinen ajotehtävä Gibbs Patrickilla tänään ja voitto. Kerro tunnelmat. No joo, totta kai hieno homma, että hevonen ei ehkä ihan ole ollut semmoinen, mitä ollaan Iston kanssa ajateltu. Ja nyt Isto sanoi eilen, kun puhuttiin, että kyllä hevosen pitäisi olla paljon parempi ja tänään se näytti, että se oli tosi hyvä tänään. Olitte toisessa ulkona, suosikin Bad Match perässä. Mites asennut siihen? No joo, kyllä mä tiesin, että jossakin vaiheessa joutuu tietenkin lähtemään, mutta et ehkä hevonen ei tuntunut kierrosmaalin kauhean hyvältä, mutta sitten kun pääsi tuonne vapaa-ajan raalle, niin hevonen lähti kyllä vetää omasta halustaan ja se tuli niin kuin tosi hienosti maaliin asti, että nyt oli taas semmoinen oikein hyvä suoritus siltä. Niin mitään hätää ei ollut lopussakaan? No ei sitten loppupeleissä ollut, että totta kai ulkoa näytti tulevan sitten vikankurvin, mutta kyllä tämä oli kuitenkin voimissaan ja sitten kun avasi korvat tuolla loppusodan alussa, niin se lähti hyvin vielä siitä ja piti hyvin vauhtisen maaliin asti. Olet ajanut aika paljon Isto Kuisman hevosia. Mistä teidän yhteistyönne lähti liikkeelle? No ihan tarkalleen en muista sitä, mutta ollaan totta kai koitettu tehdä hommia paljon Iston kanssa. Isto on oikein huippuvalmentaja ja se on hienoa, että Isto uskaltaa lähteä sitten käymään vähän Ruotsissa ja näin. Että kävikö viime vuonna Saksassakin taisi käydä. Ja, että se on myös hieno juttu, että Isto lähtee sitten käymään vähän ulkomaillekin noita hevosten kanssa. Teettekö paljon yhteistyötä startien välilläkin? Soitteletteko hevosista ja vaihdatte ajatuksia, mitä voisi kokeilla tai tehdä? No joo, kyllä sitäkin on, että se on yksi juttu kanssa, mikä kuuluu tavallaan siihen hyvään yhteispeliin, että käydään asioita läpi. Ja totta kai itse nyt ei varmaan niin paljon tiedä vielä mitä moni muu, mutta totta kai koitetaan keskustella, mikä voisi olla paremmin. Tänä vuonna melkein 150 voittoa, 1000 voiton rajapyykki lähestyy jo noin nuorena. Mitä ajattelet tästä? No joo, että koitetaan nyt ajan voittoja, että en mä tiedä, onko se niin, sitä jotenkin ei ehkä tajua sille, että kaikki on tapahtunut kuitenkin aika äkkiä, että koitetaan nyt ajakilpaa ja 1000 voittoa tulee sitten kun tulee, mutta vaikea sanoa, että onko se sitten, no on se nyt aika hieno juttu, mutta vähän vaikea ehkä ajatella, kun on tullut kaikki niin äkkiä. Niin, voitto kuin voitto, hyvältä tuntuu. No joo, totta kai, että ja on totta kai eri juttu voittaa, sitten totta kai on se sitten tämmöinen isompi päivä, missä on paljon porukkaa katsomassa, niin totta kai se tuntuu tosi hienolta. Miten suuri päivä tämä on sinulle, ammattiohjastajalle, joka kiertää ympäri, sanotaan Pohjoismaita, päivästä toiseen? No kyllä tämä iso juttu vuodessa on, että totta kai on Sant Miseli ja Lahe Suurhollolla ja näin, mutta kyllä tämä se kovin juttu, mitä suomalaisessa raviurheilussa voi olla, että kyllä täällä on hienoa. Eli ihan vähän eri fiilis, että mennä itsekin tuonne radalle. No totta kai joo, että kyllä se on tosi hieno fiilis.
Ja Virin Kamilasta vielä ajatukset kuningatar kilpailuun, ohjastat sitä avausmatkalla numero 4. No joo, että kyllä mä uskon, että sen pitäisi pystyä olemaan siellä lähellä kärkeä joka matkallakin, että viime vuonna oli kolmas ja koitetaan nyt vähän parantaa siitä. Aha, eli se voisi olla jopa yllätysnimi Seppele Taistoo. No joo, että yhtään lähtöä ei ajettu vielä, että ei tiedä kuka sitten on suosikki ja näin, mutta kyllä hevonen oli hyvä Joensuussa ja näin, että lähdetään kunnolla taistelemaan. Tässä on nuori mies Jämsästä, jolla on aivan maagiset ohjaskädet. Hannu Torvinen, Kips Patrikin ohjastaja. Ei näy istoa kehässä. Otetaan Heidiltä. Mitä? Ei kommenttia. Huikkaa Heidi. Sano jotain. Hyvä hevonen. On. Ihan hyvä. Odotettiko tätä? No ihan en ehkä voittoa, mutta kyllä minä pärjäämistä otin. Selvä. Onko tuttuja yleisössä? Ehkä. Luultavasti ehkä, jos ne on päässyt tänne asti. No niin, ehkä taputtavat kunniakierroksella. Onnea teille. Toivottavasti, kiitos. Ja seuraavaksi totopelitulokset lähdöstä 2. Voittaja kerroin 16.22, sijakertoimet 2.61, 1.94, 1.34, kaksari 48.01. Lähdön vaihto 56 778,85 €. Ja sitten Toto nelosessa arvo avauskohteen jälkeen 37,50 €. Kips Patrikin peliprosentit 5 ja vaihto 94 300,60 €. Ja tästä hetkestä on kolmannen lähdön esittelyyn 7 minuuttia. Kohta jatketaan täältä seremoniakehästä, mutta sitä ennen saatellaan kunniakierrokselle ravien toisen lähdön Ponssen kyvyt esiin, divarikarsinnan voittaja Valjakko. Yllättäjä, 15-1 tuloksella. Kaatoi kaikki kilpakumppaninsa, tässä vielä kerran kavi uraa kiertämään lähtevä Isto Kuisman valmentama, Suvi Anttilan ja Teemu Patrikaisen omistama, Hannu Torvisen ohjastama Kips Patrik.